Miesten edustusjoukkueen sarjaavaus lähestyy. Miehethän nousivat viime vuonna kolmosdivisioonaan ja samalla vielä Nummelan palloseuran 50-vuotisjuhlavuosi. Haastattelussa tässä nyt edustusjoukkueen vastuuvalmentaja Jan Nypäri. Millä mielin talviharjoittelu on sujunut? Talvi on mennyt ihan ok. Pelejä ehkä normaalia vähän vähemmän. Olosuhteessa meillä on hyvät hallissa, missä me päästään reenaamaan 3-4 kertaa viikkoa. Oltu siellä ja pelattu pelit pääsääntöisesti kotona. Kaksi vieraspeliä ollut talven aikana ja tulokset on ollut hyviä, peli on kehittynyt koko aika ja tästä ollaan niin luottavaisen meidän lähteä kohti sarjaavausta. Sinähän valmennat myös seuran A-junioreita, eli pelaajia on sekä A-junioreista edustuksia ja liikennettä niiden välillä varmaan on. Mikä kaiken kaikkiaan nyt pelaajamäärä sekä A-ssa että edustuksessa on ja minkälaisia uusia pelaajia sinne on tullut? Meillähän on yhteensä A-edustuksen pelaajia noin 50-55 pelaajaa. Ja se tilannehan on sillä tavalla niin kiva, että me voidaan käyttää pelaajia molemmissa ryhmissä. A-ikäisellä se tietenkin koittaa ongelmia siinä, että pelejä on paljon, tapahtumia on paljon, mutta yrittää kierrättää ne sillä tavalla hyvin, että ei väsymys ole liian suuri. Uusia pelaajia kun on tullut, niin pääsääntöisesti edustusjoukkueen se 3-4 uutta pelaajaa. Riku Kaalamo Espasta, kokemusta viimeisestä 2 vuotta kakkosdivisionasta. Semmoinen johtajatyyppi, hyvä meille, alakerran liideri sinne. Niin Nurmisen Juha Kyyffistä, erittäin pallovarma, hyvä poika, selkeästi semmoinen hyökkäyspään pelaaja. Ja viimeisenä Mikkosen Henri. Naapuriseuran Lopasta siirretty meille. Samattu fyysisesti vahva alakerran pelaaja, mikä on pallollisesti ja tuo meidän pallon varmaan pelaamiseen lisää voimaa. Mites joukkueen pelitapa? Minkälaista pelitapaa tullaan kesällä näkemään? Minkälaista peliä tullaan näkemään? Mitkä siinä on ehkä tämän vuoden Nupsin edustusjoukkueen vahvuudet? Me ollaan pikkasen muutettu viime vuodesta, että viime vuonna pelattiin ihan selkeitä 4-4-2, mitä lähdettiin tänä vuonna vähän muuttamaan lähinnä keskikentän ryhmityksen kautta, mutta vahvuudessa meillä on koko aika ollut semmoinen pallovarma, pallonopea, aktiivinen pelaaminen, mikä meillä on ollut koko aika niin kuin hyvää. Sitä on viety tänä vuonna eteenpäin. Reagointipelaaminen, sitä kautta nopeat suunnanmuutokset on se peli, mitä me halutaan pelata. Ja koko ajan menty eteenpäin ja nyt rupeaa näyttää pikkuhiljaa siltä, että rupeaa olemaan niin hyvässä kuosissa. No sitten siirrytään enemmän tuohon tulevaan kauteen. Siellä kolmosdivarin lohko tulossa on minkälaisia mietteitä lohkon muista joukkueista ja sitten varmaankin myös omasta menestysmahdollisuudesta siinä lohkossa. No varmaan niin kuin lähtökohta on niin kuin se, että me ollaan kuitenkin nousija joukkue, sitä kautta niin kuin myöskin haastaja siellä. Etukäteen varmaan vahvat joukkueet tulee olemaan Helsingin alueelta niin kuin Kontu, ainakin huhujen mukaan nuoria pelaavia poikia. Samoin sarja-avaus vastustaja Atletico Malmi, fyysisesti vahva, kokenut hyvä ryhmä. Espa putosi viime vuonna kakkosesta, varmasti semmoinen hyvä ryhmä, mikä haluaa niin kuin nousta uudestaan takaisin kakkoseen. Sitten siellä on semmoisia mustia hevosia, varmasti mistä ei koskaan niin kuin tulla tietämään. EF Akatemia, kuinka paljon pystyy käyttämään sitten kakkosdivisioon pelejä, pelaajia siellä hyväkseen. Tulee varmasti olemaan niin kuin kantokaskas monille jengille. Tietenkin Länsi-Uudenmaan jengeistä Hanko on tällä hetkellä arvotus, valmentaja vaihtui juuri ja tiedä miten se vaikuttaa sitten joukkueeseen, miten joukkueen kasaaminen on mennyt siellä, mutta tietenkin paikallisvastustaja, naapurikaupungin Lopa, että ne on pelejä, mitkä on taas oma luku sinänsä, että niistä ei niin etukäteen pysty ajattelemaan mitään, että varmasti tulee kovia tapahtumia. Että. Okei, siirrytään lähemmäs vielä. Sarja avaus siis nyt pääsee sen jälkeen sinne tiistaina. Ja varmaan kaikilla pelin tärkeys mielessä, mutta ei kai liian tärkeä. Mitä mietteitä sarja avauksesta, vastustajasta ja omasta pelaajatilanteesta ja pelin tärkeydestä?
Aina sarja-avaus on semmoinen peli, että tota, se on ihan oma lukuunsa ja ihan erilainen peli kuin varmaan mikään muu, ja tulee olemaan aina niin kuin semmoinen oma paine, mutta sehän on sama niin kuin molemmille jengeille sitten, että tota, tietenkin aina etuna päästään pelaamaan kotona. Ratapuisto on meille tuttu paikka, tuttu kenttä siellä. Sieltä tietenkin haasteita tuo se, että ihan pelaajarintamalla ja ihan koko ryhmällä päästä pelaamaan, että meillä on 3-4 pelaajaa, mitkä on pois, mutta tota, niillä mennään mitä on ja tota, katsotaan mihin se niinku riittää sitten siellä, että tota, odottavaisin mielenkiintoisin mieli odottaa kohti tiistaita ja tota, pillin vihellystä. Ja halutaan varmaan tiistaina Sankon joukon katsojia kentän laidalle. Minkälaisia terveisiä sulla nyt tota, futisfaneille sen sarjaloista? Viime vuonna kun tota, aloitettiin pelaaminen ja yhtäkkiä tuli Regionscupin myötä meille tuli faniryhmä, mikä lähti Lohjalta loppapelin jälkeen ja tota, oli meille oikein loistava juttu ja iso apu meille. Kiitos siitä koko faniryhmälle ja tota, toivotaan, että tänä vuonna myöskin saadaan teidät kaikki mukaan katsomaan rumpujen ja muiden juttujen kerran sinne, että se on meille iso apu koko joukkueelle. Ei muuta kuin kaikki tervetuloa tiistaina Ratapuistoon 18.15. Nummelan Palsarja 3. avaus vastassa Atletico Malmi. Kiitos kovasti Jan Nyberg ja menestystä sarjaan.